Vuosien kuluessa on TV2:n ohjelmissa ollut mukana suuri joukko teille kaikille tuttuja, suosittuja esiintyjiä. Ja näin juhlan kunniaksi olemme kutsuneet heistä mahdollisimman monta mukaan nyt alkavaan viihdekakkoseen. Hannu Setä lähetti sulle nämä kukat ja kiitos meidän kaikkien puolesta monivuotisesta yhteistyöstä. Kiitos. Tohloppi on nyt siis valmis tuottamaan väriohjelmia. Juhlat on juhlittu ja arki alkaa. Omalle kohdalleni on tullut se hetki, jolloin kiitän teitä kaikkia, hyvät katsojat, näistä vuosista. Saan vielä kerran toivottaa teille hyvää yötä. Nukkukaa hyvin.